ensimmäinen lähtö on tosiaan Järvi, lähtee Pulkkinen. Pulkkinen tulee ykkösenä tuohon, ei tule kenkään tekemään. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. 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 Oh.
heitin syylärin korkiin johonkin. Tosiaan piti sitten laittaa syylärin vastasäljön korkiksi, niin porterin öljykorkki. Sitten se tulimantyö aukasemmaan, sitä ei paljon tarvinnut aukasta, kun se lenti pois. Ei käytännössä yhtään, kun koski siihen, niin se lenti. Silloin meinas vähän naamapalla ja oikea käsi, mutta eihän semmosista välitetä. Tässä on saatu hyvin ajaa kyllä ja auto on kyllä toiminut, mutta ei tietysti ihan piisaa tänne kilpailuihin. Mukavahan se on aina ajaa ja nyt on yksi lähtö vielä jäljellä ja tuntuu, että kytkin luistaa jonkun verran.